niin, hyvää päivää. Tänään taas opetellaan uusi temppu. Ja se on high five. High five. High five. Ristus. Hyvä. Eli pikkusen epäröintiä oli Ristuksella, hän heräsi tuolta horroksestaan. Niin. High five. High five. Hyvä. Eli vaaditaan se koira tekemään sen homma. Idea, no se mikä on yleisestikin high five idea, eli lyödään kämmenet yhteen ja koira tekee sen kanssa. Aluksi lähdetään tekemään täältä alalta. High five. Hyvä. Eli mahdollisimman matalalta, että se koira haluaisi. Ja meillä oli niitä opeteltu niitä temppuja, missä se laittaa käen ympärille. Se haluaa jo paistomaisesti laittaa ne. Se tietää, että siitä on tulossa palkkaa. Niin, sitten sitä vaan ruvetaan jalostamaan näin, että se tarjotaan sille tätä kämmentä. Hyvää! Taitava! Tämä on se loppuun tuleva. Ja voidaan pitää sitä vähän tällä aluksi sitä koiraa tukea tätä se asentoa. Se saa suoraan tukeutua siihen käteen. Sitten vaan myöhemmin nostetaan käsi ylemmäs ja pystyy. Mäkin laitan sen pikkusen tällä kallelleen näin, että se koira saa pikkusen tukea siitä. Ristus, high five. Hyvä. Se on nyt vähän epävarma, että mitä sitä oikein halutaan. High five on sinällään hirveän pitkä sana, että se on hirveän hankala sen takia, että siihen voi heittää vaikka että yläfemma tai vitonen tai joku tai femma. Mitä niitä itse vaan keksii. Oma valintani ei ehkä ollut kaikkein paras.